Moi. Nyt mä haluaisin esitellä tällaisen härvelin. Tää ei ole mun idea. Mä näin netissä tällaisen. Niin tää on tällainen tässä 20 millinen akseli. Toi on 30 senttiä pitkä. Sitten siihen on hitsattu nostolenkki kiinni. Jos tällä tää nostolenkki kiinni. Ja sitten sinne on päihin hitsattu tuollaiset rikat, että sinne saa narun kiinni. Ja sitten siihen tulee sakkelilla ketju. Ja sitten mä laitan tänne pölkyn vielä tänne päähän. Ja kaikki ihmettelee, mikä hitto tää on. Niin tää on jääankkuri. Eli jäähän porataan reikä. Minkä kokoinen kaira nyt sattuu olemaan. Ja sitten tää työnnetään siitä kairareijästä sisään. Ja sitten se, kun tää lenkki on keskellä, niin se kääntyy näin. Se kääntyy sinne poikittain. Ja sitten kun se on siellä kairareijässä, niin se ei sovi enää tulee sieltä ylös. Ja sitten mä laitan tänne pölkyn tuohon pultilla kiinni. Että tää ei sovi siitä reijästä läpitte. Ei lähde karkuun. Kun tää rautaa, niin tää uppoo. Niin pitää olla pölkky täällä toisessa päässä. Ja sit tohon tulee sitten sakkelilla tulee joku vaikka tollaan ketjut alja kiinni. Tässä on itse kaksi niitä. Joko tällään tai sitten vaikka mönkkärivinssi, millä nyt vetääkä. Niin tää on tarkoitettu siihen, että jos vaikka moottorikelkka uppoo jäähän, tai siis sohjoon jäällä, niin ei tarvitse ottaa kuin tää mukaan, toi ketjutalja mukaan, avaijeritalja, ja sitten kaira. Ja jäähän porataan reikä, pistetään tää sinne, ja sitten tuohon noin toi talja kiinni ja kelkan nokkaa, ja sillä pystyy vetämään jäällä sitten. Kun jäällä on kauhean huono vetää millään. Et kun siellä ei ole mitään puita eikä kiinnityspisteitä. Niin tästä saa helposti tehtyä sellaisen kiinnityspisteen. Ja tää kun on siellä jään alla, niin jään paksuudesta riippuen, niin varmasti kestää. Se ei tule sieltä ylös. Siihen painoon, mitä sillä vedetään. Kyllähän tuokin tietysti jossain vaiheessa rupeaa taipuun tuo 20 millinen akseli, mutta kyllä se aika paljon kestää, kun se on, jos on 100 millinen reikä tai 102 pitoinen, niin siihen ei kauhean pitkään vipuutu tuohon reunaan. Se aika paljon voimaa kestää. Ja sitten siinä on nämä narut. Jos joku ihmettelee, mitä hyötyy niistä on, niin narusta kun vetää, niin se kääntyy pitkittäin. Kun sä nostat tästä narusta, niin sä saat vedettyä sen ulos sieltä avannosta. Muuten sä et saa ikinä pois sitä sieltä. Tää nyt ei välttämättä tarvitsisi kuin toisen narun, mutta nyt samalla vaivalla hitsasin kumpaankin päähän. Jos vaikka jostain syystä toi jää johonkin väliin ja tuo toinen naru ja se menee poikki, niin sitten on ainakin toisessa päässä naru. Tämmönen jääankkuri. Nyt tarvitsi vielä pistää se tohon pultilla kiinni. Mä nyt mittailin tästä, että kun se on noin. Nyt siihen jäisi joku jäisi vaaraa siihen. Nyt tässä on nyt 70 senttiä. 70 senttiä saa olla jäätä. Nyt hän saa vielä pois sieltä avannosta. Nyt varmaan koskaan on niin paljon jäätä. Varmaan 60 senttiäkin riittäisi tuohon. On sen tietysti helpompi sieltä ottaa, jos se on kauemmin. Tuonne ei tarvitse olla hyvin järjestä, kun tulee taas väliä tuolla kapulalla. Missä se on? Se vaan
voi vaikka nousta ilmaan siinä matkalla silleen väliin. Se nyt vaan estää sen, että tämä ei tipu avantoon. Laitetaan se tota... Tuohon noin kiinni, mulla on 10 mm pulttia. Isot rikat siihen. Siinä on ihan hyvä. No, mutta tota, sellaan härveli on tässä vielä. Noin, menee aika pieneen tilaan loppupelissä. No nyt ei tarvitse noin pitkälle ton kapula, että se voisi olla sama tuo 30 senttiä kuin toi, toi tankokin, mutta nyt haittaa. No köykenen kantaa mukana. Se voi sitten vaikka moottorikelka rekeen pistää tai johonkin. Tai jos kelkkaa jäällä jumissa, niin sitten tietysti joutuu kävelemään. Mutta... Nyt on ainakin siellä ankkuri, että... Siitä pystyy vetämään. Näin, tota, ei ole ollut aikaisemmin mitään. Jäällä, no jäällä onnistuisi tietysti, kun tota, poraa kairalla reijän ja sitten ottaa jonkun 10-senttisen puun ja pistää sen siihen kairareikään pystyyn. Vaikka joku metrin pätkä. Niin siitä pystyy sitten sieltä jään pinnasta. Niin siihen voi laittaa liinan kiinni. Sellaista tosi yksinkertaa kiinnityspiste. Mutta sekin tietysti, no jos on paksu joku 40-30 senttiä jäätä, niin sitten se toimii. Mutta jos on ohut jää, niin sitten se lähtee kyllä kallistumaan. Pitäisi joskus kokeilla noita. Mutta... Toi nyt toimii ainakin. Simppeli idea. Sellaan jääankkuri. Toivottavasti tietäri ikinä käyttää, mutta sitä ei koskaan tiedä, kun tuota ajelee tuolla jäällä moottorin kelkan kanssa. Jos on sohjoa ja sinne jos tippuu, niin tuohan ei tuo kuminen telamatto ei pidä jäässä yhtään mitään. Niin sinne jää jumiin sitten. Mut joo, ei mitään. Kiva kun kattelit. Nähdään taas seuraavassa videossa. Moi.